On behalf of the entire cabin crew and Finnair, we wish you all a great Finnair A350 flight. Hyvät matkustajat, toivotamme teidät tervetulleeksi Finnairin A350 lentokoneeseen ja OneWorld-lennollemme Helsinkiin. Olen chief person Tina Tikanoja ja toimin tämän lennon matkustamon esimiehenä. Koko miestö sekä Finnairin puolesta toivotamme teille oikein miellyttävää Finnair-lentoa.
crew prepare for takeoff, please. Thank you.
Your doors and cross check.